No niin, tänään olisi luvassa jousiammuntaa ja aseena meillä on tämmönen taljajousi. Se on Predator-merkkinen. Tässä on alumiinirunko ja sitten hiilikuitukaaret ja sitten nämä väkipyörät näkyy tässä. Näitä on olemassa monenmoisia. Sitten meillä on tässä nämä vakauttimet, stabilisaattorit, nuolimakasiini. Ja tähtäimet tässä näkyy siten, että täällä on takatähtäin, sieltä tulee reikä näkyviin kun venyttää. Ja etutähtäin tuossa noin. Ja ne taulun kanssa samaa linjaa, niin sitten se on siinä. Ja ei muuta kuin lähdetään kokeilemaan nyt tätä ammuntaa sitten, kohdistamaan sitten. No niin, mulla on käytössä tällainen laukauslaite. Tää on niin kuin liipasin ja siitä kun vetää, niin se lähtee näin. Tää on aivan tosi hyvä. Se laitetaan tänne apulenkkiin näin. Sormi tuonne odottamaan näin. Sitten jännitetään jousi tällä oikean käden selkätakalihaksella näin. Lapalla. No niin, siihen ammuttiin nyt kasa nuolia. Ne näyttää olevan vähän ylhäällä kaikki, joten tehdään pieni säätö tänne tähtäimelle siten, että pikkuisen nostetaan tätä jyvää tosta ylemmäs, noin. Tuon verran, noin. Niin silloin se laskee sitä näin. Ja tuota sivusuuntaakin voisi tuoda vähän tänne päin. Eli tuolta pyörittää tuota vähän tonne päin. Silloin se kääntää tätä näin päin. No niin, nyt meni tähän korkeudelle, kun vähän laskettiin tähtäintä. Täytyy vieläkin laskea vähän siten, että saisi sen tälle tasolle näin. Että sivusuunta on aika hyvä jo. Elikkä tästä säätö näin. Tätä jyvää vähän ylemmäs, silloin nuolet menee alemmas. Ja sivusuunta. No se ei tarvitse mitään. Nyt tehdään vähän voiman säätöä. Tuosta käännetään näin puoli kierrosta. Sitten tätä toista saman verran. Noin. No niin, korkeus on saatu säädettyä nyt aika hyväksi, mutta kasa on vähän täällä oikealla, joten tehdään vielä pieni säätö täältä. Täältä käännetään tätä jyvää tuonne oikealle päin ruuvataan, niin silloin nuolet tulee vasemmalla. Tuon verran, ei paljon tarvitse, mutta vähän.